Arabian astioilla on ollut paikkansa suomalaisissa kodeissa, kattauksissa ja sydämissä jo yli 140 vuoden ajan. Näihin vuosiin mahtuu lukemattomia juhlia, aterioita ja yhteisiä hetkiä perheen ja ystävien kesken. Ja niissä kaikissa Arabian astioilla on ollut kattava rooli. Nyt Arabia uudistuu tyylilleen uskollisella tavalla, perinteestä ponnistaen ja aikakauden henkeen ja tarpeisiin tiukasti pureutuen. Uudistuksen sinisenä lankana toimii astioiden pohjasta löytyvä leima. Ensimmäiset Arabian leimalla varustetut tuotteet ilmestyivät jo 1800-luvulla. Ne toivat kovia kokeneeseen Suomeen tuulahduksen paremmasta maailmasta. Kautta aikojen posliiniastioissa käytetty koboltin sininen oli suosittu myös meillä. Flûte de Blois nimellä tunnettu kauniisti leviävä sininen väri koristaa monia tuon ajan astioita pohjaleimaa myöten. Arabian leima on muuttanut muotoaan vuosien varrella, mutta sen merkitys on aina pysynyt samana. Se on merkki laadusta ja suomalaisuudesta, käytettävyyden ja kauneuden pyhästä liitosta. Maamme itsenäistymisen aikoihin Arabian astiastot alkoivat olla tuttuja koko kansalle. 30- ja 40-luvuilla Arabian tehtaalla vallitsi usko teollisen taiteen mahdollisuuksiin. Kun Arabian taiteelliseksi johtajaksi palkattiin vuonna 1932 taiteellisen vapauden puolesta puhuja suomalainen keraamikko Kurt Ekholm, kasvoi taiteilijoiden rooli yhä merkityksellisemmäksi. Sodan jälkeen Arabian suunnittelun kehittäjäksi palkattiin Kai Frank, joka korosti astioiden monikäyttöisyyttä ja yhdisteltävyyttä, ajan ja elämän mukana muuttuvia käyttötarkoituksia. Frankin funktionaalinen linja oli radikaali muutos aiempiin moniosaisiin ja koristeellisiin astiastoihin verrattuna. Hänen mielestään astioiden piti olla käytännöllisiä ja helpottaa arkea. 60- ja 70-luvuilla suomalaisia pöytiä katettiin muiden muassa Liekki, Valensia ja Ruskasarjoilla sekä tietenkin Birger Kaipiaisen runsaskoristeellisilla paratiisiastioilla. 1980-luvulla uudesta uunihallista valmistuivat ensimmäisenä Arktika-sarjan puhtaanvalkoiset posliiniastiat. Erilaiset ruokakulttuurit rantautuivat Suomeen 1990-luvun lopulla. Uusiin tarpeisiin vastasi esimerkiksi Heikki Orvolan 24H-astiasto tuomalla valikoimaan pasta- ja pizzalautasen, espressokuppiparin ja Café Olé-kuppiparin. Kristiina Riskan ja Kati Tuominen-Niittylän koko sarja suunniteltiin ylittämään rajat sarjojen välillä. Tämä värikäs, yksinkertainen ja monipuolinen astiasarja asettui luontevasti pöytään sulassa sovussa monien muiden Arabian sarjojen kanssa. Paljon on muuttunut 140 vuoden aikana, mutta Arabia on säilynyt sukupolvesta toiseen, pitäen kiinni arvoistaan ja perinteistään. Siksi ei ole ihme, että Arabia on yksi Suomen arvostetuimmista, käytetyimmistä ja kiinnostavimmista tuotemerkeistä. Sen persoonalliset ja monikäyttöiset astiastot ovat läsnä hetkinä, jolloin perhe, ystävät ja sukulaiset kokoontuvat saman pöydän ääreen. Jo 140 vuoden ajan Arabia on kattanut pöydät, joiden ääressä on puitu ilot ja surut, koettu kevyet tarinoinnit ja syvälliset keskustelut. On ollut ilo ja kunnia olla suomalaisen yhdessäolon keskipisteessä. Arabian astioita on muodeista riippumatta aina yhdistänyt ajattomuus, laatu ja toimivuus. Ne ovat yksinkertaisia ja käytännöllisiä, mutta silti myös kauniita. Ne on tehty käytettäviksi ja katseltaviksi. Nyt Arabia uudistuu ja tuttu sininen väri on taas vahvasti läsnä. Loistokas tarina jatkuu kohti vielä loistokkaampaa tulevaisuutta. Tunnistat sen tästä leimasta. Arabia kattaa koko elämän.